Tästä se lähtee ensimmäinen tähdet selfie-video. Mä olen nyt täällä takahuoneessa, paviljongissa Jyväskylässä. Mä näytän oudolta sen takia, että mä menen kohta vetää Halo Helsingin Ellin roolia Star Showhun. Ja mä vetän jyytän Jukka poikaa. Yeah, reggae, okei. Okay. Alright. Eikö se oli Rikki Sorsa? Nyt mä menen ihan sekaisin näissä kaikissa. Ja mä vedän Halo Helsingin Ellin roolia. Ja sit tässä on ihana, siis Jarkko, eiku... Niin, mä oon Jarkko, mutta kohta Jukka-poika. Ja itse asiassa, hei, mutta jos sä haluat tehdä tällaisia juttuja, niin sun pitää pitää se samassa kulmassa kamera. Mä pitäisin sitä uudelleen nyt samassa. Teksit, ai niin, tietystikin. Mm. Moi, mä oon täällä takahuoneessa, paviljongissa. Ja... Anna se mulle ne selkeä kanan. Moi, mä oon Elli täällä Star Shown keikalla. Tässä on toi... Morjes, mä oon Tammisen Jarkko ja kohta mä oon Jukka-poika. Ja sitten kaikki on silkki. Hei Elli. Terveisiä kaikille tähdet-tähdet-tyypeille. Kaikille tähdet-tähdet-tyypeille paljon terveisiä. Laura tee Elli ilme. En mä tiedä onnistuks toi. Oli, se oli hyvä.